aika hyvä biisi. Joku ehkä kuudenneksi paras biisi. Ja sitten niin kommentoin vielä niiden kuvaa siitä, että aika hyvä biisi, toivottavasti pääsee Suomen top 50 listaan, ja kyllä mä oon aika varma, että se pääsee Suomen top 50, mutta ei ehkä yhtä menestyvä biisi tuulemaan kuin Läikkyy. Mutta sekin kumminkin on tubettakin biisi. Mutta joo, seuraavaksi mä kuvaan lentokoneessa tai matkalla lentokoneeseen tai jotain sellaista. Eli se on siihen asti moi. Hetki, kato, me ollaan pilviä yläpuolella. Joo. Täältä on näkee oivan toivon. Pilviä, me ollaan pilviä yläpuolella. Noin, siinä pieni puhelimella kuvattu videokuva siitä, kun noustiin lentoon. Sain sen ikuisteltua. Saavuttu Helsinkiin ja nyt ollaan sieltä täällä lentokentällä varmaan. Ja seuraavaksi mä kuvaan varmaan Linnanmäellä syömässä tai hotellilla, koska sinne me jätetään kumminkin tavarat. Toi patsas on niin siisti, että mun oli pakko kuvata sitäkin. Tässä on niinku sormia ja niistä on sitten tuollainen luiden. No niin, nyt saavuttiin Linnanmäelle. Ja tää on näköjään auennut vähän aikaisemmin. Tän pitäisi aueta vasta 20 minuutin päästä, mutta ei väliä, seuraavaksi kuvaa varmaan, kun on menossa johonkin laitteeseen. No niin, nyt kuvataan pieni blogipätkä, kun on menossa siistiin laitteeseen. Johonkin avaruuslaitteeseen. Mä kuvaan tässä vaiheessa sen takia, koska haluan kertoa, että äsken oli hirnus. Ihan kiva laite, oli varmaan paras. No niin, istuinpa tällaiselle vlogipenkille ja kerron tästä reissusta vähän lisää. Eli Kirnun jälkeen, koska Kirnu oli siis se paras, niin sen jälkeenhän mä kävin siinä, mikä avaruuslaite olikaan, joku Linnunrajan tyylinen nimi. Niin se on kyllä toiseksi paras. Ja kolmanneksi paras on toi tulireki tuolla. Siellä mä kävin äsken ja se on erittäin hyvä. Ja neljänneksi on, mitä näitä olikaan? Neljänneksi on puuvuoristorata. Ja sitten, no kummitusjuna on varmaan viidenneksi, vaikka se oli siitä ihan hirveä, kun mä säikhin 12 kertaa. Ja sitten seuraavaksi käydään varmaan vesilaitteessa. Ja siellä mä en ota kameraa tai puhelinta tai puhelimen kuulokkeita taskuun, koska jos taskut kastuu, niin puhelin menee rikki, ehkä kamera menee rikki, ehkä kuulokkeet menee rikki. Joten sä yhtiin syömään pehmistä. En suoma kuvaa vakiostaisesta kameralle. Ja toi laite oli ei kovin kiva, mutta hyvää musaa kumminkin. Ensin oli toi niin loppuun asti soitettuna se Reino Nordin, joka tuon mua silmiin, ja sen jälkeen Antti Tuiskun suurin fani, niin aika hyvää musaa oli tuossa laitteessa. Ja sitten toi viikinkilaiva, no se ei kyllä näy, niin se oli aika nössö. Mutta kuvataan jossain vaiheessa seuraavaksi. Kuntti, kuvaa tästä pienen pätkän videolle. Kastuin jo vähän. Nyt kamera tarvitsee. No niin, siilaistuja päin. Sieltä mä otan IG-kuvia. Ja tästä tulikin varmaan näille sit maiden pätkä. Haa, tossa on jo sisään tulo. Siellä on kumminkin ihmisiä takana, niin ne ei varmaan halua. No niin, nyt kuvaan maailman pyörästä. Tää on ihana rauhallinen laite kuvaamiselle. Siistit maisemat. Nyt mä jaan ne teillekin. Ja tuolla kummitusjunassa mä en uskalla enää käydä sen ekan kerran jälkeen tänä vuonna. Niin kun mä säikähin siinä 12 kertaa ja varmaan kolme tai neljä kertaa tosi pahasti ja kaksi kertaa aika pahasti. Ja loput en kovin pahasti, mutta mä menen vielä Kirnuun uudestaan jossain vaiheessa, eli tonne.
koska ei se kovin paha oo. Se on paras laite. Mutta no, hei tonnekin laitteeseen mä vielä menen. Ja kuvataan huvikseen Hensu, koska sitä saa kuvata. No niin, nyt ollaan saavuttu hotelliin. Eli me oltais muuta oltu varmaan pidempäänkin Linnanmäellä, mutta nyt tuohon viiden aikoihin ei jaksanut enää kävellä. Jalat kaikilla puutunut, niin ei siellä jaksanut enää olla. Niin, ja siinä yhdessä hurjimmista laitteista tuli, jäi käymättä. Ei jaksettu siihen enää mennä. Sitten harmi, kun Vekkulassa ei ehditty käymään, kun siinä oli koko ajan niin hirveän kovat jonot, mitä ei jaksa jonottaa. Mutta näytetäänpäs teille vähän siistejä maisemia. Tää on 9. kerros, eli toisiksi ylin kerros koko hotellista. Näin, nyt näette Bloggerboyn maisemia. Ja mä muuten vaihtaisin, koska mä tykkään musiikista, niin varmaan kanavan nimeksi jossain vaiheessa Heikki The Music Boy, mutta sitten kaikki luulisi tätä joksikin musiikkikanavaksi. Mutta nyt on tarpeeksi katsottu maisemia, mennään vähän sisälle kuvaamaan. Niin, koska nyt siis, niin kerrotaan vähän muutakin. Mä suunnittelen sieltä muita nimiä, jotka sopii mun kanavan nimeksi. Ja sitten jos mä laittaisin Heikki The MG Boy, niin se olis, niin kaikki luulis, että se olis Heikki The Mikael Gabriel Boy, mutta siinä se MG kyllä tarkoittaa Music Gamer. Niin ehkä mä en sitä laita, koska kaikki luulee, että mä oon joku Mikael Gabrielin suurin fani. On se ehkä mun top 15 lempilaulajis, mutta en mä mikään sen läheskään suurin fani oo. Niin. No joo joo. Sitten. Ja jos laittaisin sen Heikki The Music Gamer Boy, niin se olisi aivan liian pitkä nimi. Heikki The Gamer Boy on jo aika pitkä, koska Heikissäkin on 6 kirjainta. Ja sitten kun se ei oo vaan The Gamer, niin kuin joillakin tubettajilla, vaan mä lisään siihen sen boy, niin sitten on pitkä nimi. Mutta joo joo, nyt siis mä menen varmaan 11 joskus silloin nukkumaan, ja veikkaan, että herään 8:10 viimeistään pitää herätä, koska 11 asti on aamupala. No niin, tää on varmaan pisin näistä kaikista vlogipätköistä. En oo varma, kuvaanko seuraavaksi vasta huomenna aamulla, mutta moi. No niin, nyt mä kuvaan tästä aamusta, kun mä herään. Oon herännyt hetki sitten ja en millään jaksanut herätä, koska valvoin johonkin melkein 12 ja sitten heräsin. Mä unohdin kattoo, että mitä se kello on. Eli heräsin varmaan sitten 9:30, eli mä niinku, hetkinen, mä nukuin 9 tuntia, mutta en mä sitten millään jostain syystä jaksanut herätä, niin sitten join vaan kukista ja menin parvekkeelle, niin heräsin kunnolla, niin. Joo joo, tänään siis mennään Korkeasaareen, ja mä en oo yhtään varma, että kuvaanko mä vielä tästä viikonlopusta, että tuleeko tästä niinku joku My Weekend video. Moi. No niin, nyt mä oon Korkeasaaresta ja olin jo hetki sitten, mutta en kuvannut laivamatkalta Korkeasaareen, koska niin siellä oli niin paljon väkeä, että ei se olisi ollut kovin kivaa niillekään varmaan. Ja täältä mä voisin vähän kuvata jotain eläimiä kamerallekin, eli YouTubeenkin, mutta enemmän IG-kuvia. Mutta moi. Nyt mä jostain syystä randomisti kuvaan, kun mä oon lähtemässä. Sori, kun en ottanut täältä kovin paljon IG-kuvia. En jaksanut. Niin. No niin, me oltiin aiemmin
sitä mielenosoitusta tuolla taaempana. Niin tuolla taaempana on niin. Ja tuolla taaempana on varmaan niin 2 rekkaa ainakin ja muuta. Ja me oltais menty Olympiastadionille, mutta ratikat ei hirveesti kulje ton mielenosoituksen takia, niin ei me varmaan sinne vielä mennä, vaan sitten kun toi tyhmä mielenosoitus loppuu mihin. Mutta mä läpällä voisin sitten kohta mennä siihen mukaan ja huutaa Heikki se gamerboy on paras muuten ja sitten loppuun sanoo ei vaiskaan on parempiakin tubettajia. Hei mä huutan sen heti kun lopetan tän videokuvan. Ja mä toivon että Roni Back kuvaa tosta mielenosoituksesta vaiteita myös. Mutta moi, nyt mä alan huutaa sitä että Heikki se gamerboy on paras muuten ja sanoo loppuun sen. Ja tuolla näköjään kulkee ambulanssikin, onneksi ei vilkut päällä, mutta voi. Kun mä seison tässä, okei se oli noin pikainen, nyt mä menen siitä pois, mutta en kamera käy. No niin, tämän kohan mä kuvaan sen takia, koska arvatkaa mitä, no niin, mulle ostettiin, tai mä ostin tai jotain, niin, no, en paljasta vielä, vaan sunnuntaina paljastetaan, mitä mä sain. Eli joo, sunnuntai. Eli huomenna varmaan aamulla mä paljastan sen. Eli en kerrokaan nyt. Vaan, ai niin joo, sehän joka tapauksessa tulee tässä Maideis. Mutta ai niin sitten, että saatte tämän Maideen pätkään. Odota, että milloin alkaa se seuraava Maideen pätkä, missä sä paljastat. Mutta en paljasta siitä kuvasta. Huomenna aamulla, kun kuvaan heräämistä. Ja huomennakin siis mennään lentokoneella pois täältä. Mutta moi. Tälle videolle pikaisesti, tai en ole varma pikaisesti, mutta jonkun verran kestävä Brainburners jahvahaaste. Tais muuten ollut Brainburners kokis, mutta toi kokis on loppunut, niin Brainburners jahva. Tai muita julkiksi täällä Helsingissä.
silti. Siellä nähdään vielä kun jotkut ainakin laulajat saattaa olla keikoilla nyt, niin ja tubettajat jossain, niin niitä Creed jutuissa, niin en oo, niin kuin Roni oli tänään, mutta mä sain tietää siitä vasta 2 tuntia myöhemmin, kun mä näin sen kuvan IG:stä, niin mä olin silleen hetkinen, toi on sama paikka, missä saattoi olla ne mielenosoittajatyypit, ja sitten sinne pitäisi heti mennä, ai, se kuva on laitettu 2 tuntia sitten, niin siellä ei ollutkaan kyllä ne mielenosoittajat siellä yhdessä paikassa, vaan sen takia siellä yhdessä paikassa oli paljon väkeä, kun Rodi tosiaan oli siellä, olisi pitänyt tajuta, ja mä läpällä siitä taisin sanoa, että on, tai en läpällä, vaan jostain, että onkohan siellä joku julkiskunto, ei paljon väkeä, no niin olikin, olisi pitänyt itsekin käydä. Ai niin joo, mä olin ratikassa, niin se ratikan kyydissä sillä hetkellä, niin ei se ratikka siihen pysähtynyt, niin olisi pitänyt kävellä sitten sinne. Mutta joo. Nyt siis, niin mä vielä menen nukkumaan, mitähän kello etes olikaan, vaan joskus 11, mutta... Ja, mutta no moi. Nyt mä voisin paljastaa, mitä eilen mä sain. Eli nyt on oman tietokoneen. Mä en ottanut sitä vielä. Se on vielä paketissa ja mä en vielä ottanut sitä. Mutta sori, täällä ei oo valot päällä, niin ei näy kameralle se. Laita valot päälle. Noin nyt näkyy, tossa on se paketti. Ja ei oo vielä avattu ja otan sen vasta kotona käyttöön. Mutta joo, siinä se on. Mä en oo yhtään varma, että tekisinkö mä niin, että tänään kun mä pääsen kotiin, niin sitten kun mä otan sen käyttöön, että editoinko mä tän videon vai kun teen jonkun muun, niin editoin sen, koska... No ehkä mä julkaisen tän video ennen kuin lataa editointiohjelman valitettavasti, koska... Niin, en mä halua, että liian myöhään päivästä. Video. Mutta, joo. Joo. Ja mä siis heräsin just äskettäin. Seuraavaksi mä kuvaan varmaan lentokoneesta, joka sit tulee matkalla. No niin, nyt mä oon siis lentokentällä. Vielä 50 minuuttia, niin meidän kone lähtee, mutta nyt siis mä kuvaan tän vlogin pätkän sen takia, koska äsken mä katsoin mun puhelimella mun kanavan tilastoja. Niin nyt on jo 48 tilaajaa, nyt oikeesti vielä 2 tilaajaa, niin on 50 täytä. Eli mä veikkaan, että tiistaina on 50 tilaajaa täytä. Kertokaa tän videon kommenteissa, että teekö 50 tilaajan spesiaaliksi niin ton sekavan videon vai Pokemon-lelujen esittelyyn. Mä voisin tehdä oikeastaan niin, että sekavan video on 50 tilaajan spesiaali, koska se editoidaan, koska mä oon saanut oman koneen, ja sitten 69 tilaajan spesiaali on niin Pokemon-lelujen esittelyyn. No niin, taas kuvaan lentokoneessa pienen videon pätkän. Eli nyt ollaan lähdössä lentokoneella sinne Vaasaan ja sieltä sitten autolla Ylistaroon ja vielä sitten kotona. Ja näköjään kuulutetaan justiin jotain. Ja niin, kameraa ei ehkä lasketa. Okei, mutta joo. Niin. Nyt siis 5/5 viikonloppu mun mielestä. Tää mahtava Helsinki viikonloppu. Tästä oli tarkoitus tulla vaan Linnanmäki My Day, mutta tästäkin tulikin My Weekend video, eli koko Helsinki viikonloppu. Okei, mutta moi. Kuvataan seuraavaksi kotona. Sellainen vihdoin kotona kohta. Aika hyvä reissuviikko.
ensi maanantai kotona, tiistai ja keskiviikon hotellilla torstaina sieltä kotona ja nyt sitten perjantai ja lauantai ja tänään sieltä kotona niin Helsingissä. Nythän me ollaan pilvien, ei kun ei ihan pilvillä. Joo, nyt ollaan täysin pilvien yläpuolella. Taivaalla ei näy mitään, ei ihan avaruuttakaan. Ei näy mitään ihan niin korkeita. Joten tässä korkeudessa varmaan 5 minuuttia sitten aletaan jo laskeutumaan. No niin, nyt kotona. Ihanaa. Kohta mä niin, avaan ton tietokoneen paketin ja alan ottaa sitä käyttöön ja sitten meen alakerran koneelta kirjautumaan ulos ja kirjautun tolla sisään YouTubeen ja sitten lataan varmaan editointiohjelman. Pitää kysyä mun kaverilta, että mikä se ilmanen editointiohjelma olikaan. Mä lähetän sille vaikka heti tänne vlogipätkän kuvaamisen jälkeen ja sitten, ai niin, puhelin ihan ekana lataukseen. Sitten, mutta joo, nyt siis, niin, tähän loppu tää Helsinki viikon loppu, eli mä en kuvaa tästä päivästä ehkä enää mitään, paitsi että kuvaan jonkun muun videon, mutta tässä oli tämä aivan mahtava Helsinki viikon loppu, oikein 5/5. 5/5, 10/10. Se eka perjantai Linnanmäkipäivä oli 5/5. Korkeasaaripäivä 4/5. Tää päivä 4/5. Joo. Mutta sitten jos pitää valita, niin mikä kautta 10, niin niin kaikki 9/10. Mutta aivan 5/5 ja 9/10 viikonloppu. Mutta nyt tähän loppu Helsinki viikonloppu. Aivan mahtava My Weekend video, josta oli tarkoitus tulla vaan Linnanmäki maiteen, mutta se olikin Helsinki viikonloppu, eli Helsingistä My Weekend. Jonain päivänä mä teen vielä My Week videon. Ja siinä mä en kuvaa viikon jokaisesta päivästä, kun varmaan jonkun 1 tai 2 pätkää. Mutta moi. No niin, olen nyt mä kuvaan vielä itteeni tähän loppuun. Eli olen pahoillani, että niin, ei tullut suoraan tietokoneelta kuvaesityksenä, koska siinä oli vähän teknisiä ongelmia ja mä en vielä osaa ladata mun koneelle videoita, niin ei vielä ihan editoida niitä. Ja mutta joo, siis tuli vielä kaiken lisäksi vähän liian pitkä video, mutta 25 minuuttia siis tää on, mutta niin siis oli vähän teknisiä ongelmia siinä, että julkaisin suoraan tietokoneelta kuvaesityksenä, niin nyt mä julkaisin tän näin, että kuvaan tietokoneelta noi pätkät, kertokaa miten hyvin äänet kuuluu. Ja jonain päivänä tulee vielä My Week video. Oisko se 88-tilaajan spesiaali? Mahdollisesti. Mutta se oli siis Heikki the Gamer Boy tässä, moi.